Moi kaikille! Vihdoin se koitti. Joulukuun 1. päivä ja päästään aloittamaan joogajoulukalenteri yhdessä. Mun nimi on tosiaan Teatonttu. Tässä on mun joulukoiraystävä Oiva ja mun tosi tärkeä ystävä Rolf. Rolf on myös tonttu. Rolf on vähän sellainen jähmeä. Hän ei oikein halua osallistua näihin joogaliikkeisiin, mutta kuitenkin hän aina haluaa tulla mukaan. Niin me sitten keksittiin Rolfille ihan tosi tärkeä tehtävä. Hän saa olla se, joka aina kertoo ja päättää, että minkälaisia joogaliikkeitä me tänään tehdään. Ja tänään Rolf on sonnistautunut, eli koristautunut tämmöisellä upealla tähdellä. Lähdetään tekemään tähteen liittyviä joogaliikkeitä. Aloitetaan. Noustaan ylös. Sitten on tosi tärkeää ottaa oikein hyvä asento. Semmonen seisoma-asento, missä sun varpaat kunnolla levittäytyy sinne alustaa vasten, ikään kuin ne tähden sakarat. Sä voit vähän kokeilla, miten saat levitettyä sun varpaat sinne tähden sakaroiksi vasten alustaa. Voit vähän keinutella painoa ja kokeilla, missä sulla on hyvä seistä ihan tukevasti. Sitten tosi tärkeää on muistaa hengittää. Hengitystä ei tarvitse pidätellä mitenkään, eikä sitä tarvitse mitenkään muuttaa. Voidaan pikkusen tunnustella, että voidaanko tuntea hengitystä vaikka vatsan seudulla jonain liikkeenä. Niin, Rolf sanoi tosi hyvän pointin tuossa, että joku voi joskus tuntea hengityksen jopa siellä varpaissa asti. Tapahtuuko sulle niin? Mulle ei. No, joka tapauksessa aloitetaan. Lähdetään kurkottamaan taivaalta. Sieltä korkealta taivaalta. Tähtiä. Anna täältä oikein koko kyljen venyä ja kurkota sieltä niin korkealle kuin pystyt. Saatko nappastua sieltä taivaalta tähtiä? Koitetaan kurkottaa niin korkealle kuin pystytään. Saadaanko sieltä nappastua tähtiä sieltä taivaalta? Pidä vaan hyvä tasapaino ja muista hengittää. Nappastaan sieltä tähtiä. Ja jos ei nyt oikeasti saa tähtiä, niin aina voi vähän leikkiä, että muka sais sieltä tähden. Vaihda siellä kotonakin vähän paikkaa ja koita nappasta vähän toisesta kohtaa. Pidä vaan kantapäät ja jalat siellä maassa tukevasti, mutta kädet kasvaa kohti taivasta ja nappailee tähtiä ja vaihda vielä pikkuisen paikkaa ja kokeile uudesta kohdasta. Ihana venytys ja liike tulee tonne meidän pitkään kylkeen. Ja hoppaleijaa! Meille tulikin sieltä tämmönen tähti sieltä taivaalta. Katsotaan, me ehkä tarvitaan tätä vähän myöhemmin. Mennään sitten seuraavaan asentoon. Otetaan oikein leveä haara-asento ja nyt sä voit antaa sun varpaiden kääntyä tonne vähän poispäin. Ota semmonen hyvä asento, missä pysyt tukevasti pystyssä, et lähde aivan kaatumaan. Mä tuun vielä tänne näin, niin mun jalat näkyy paremmin. Hyvä, ja kun sä oot löytänyt oikein
tukevan seisoma-asennon. Levitä sun tähden sakarat molempiin suuntiin ja anna niiden kasvaa vielä vähän pidemmiksi. Sormet leviää sinne kauas. Lähdetään kokeilemaan, että pystyykö meidän tähden sakarat koskettamaan toisiansa. Miten lähelle päästään? Koita pitää sakarat ihan suorina. Muista hengittää. Ja huppaa, nostaa ylös. Ei koskettanut sakarat toisiansa, mutta kokeillaan toiselle puolelle. Pidetään kädet ihan vaakasuorana niin hyvin kuin pystytään ja koitetaan taipua sinne alas. Muistapa hengittää ja noustaa ylös. Wow! Kokeillaan vielä uudestaan, kun meidän keho pikkuhiljaa lämpiää. Taivutaan alas varovasti. Kokeile ihan omassa tahdissa, miten alas pääset. Ja toiselle puolelle tähden sakarat. Kokeillaan vielä 3. kerta. Wow. Ja vielä toiselle puolelle. Wow. Nyt pitää kyllä vähän levähtää. Käydään sinne alustalle tai lattialle. Ei tarvi olla mitään erityistä alustaa. Ja tullaan ihan pikkiriikkiseksi tähtöseksi. Sä voit laskea otsan sinne aivan lattiaa vasten. Tätä asentoa kutsutaan lapsen lepoasennoksi. Siellä voit vähän hengittää ja tunnustella, että pystytkö tuntemaan jopa omat sydämen lyönnit. Rentoudu vaan sinne jalkojen päälle ihan rauhassa. Vaikka sen asennon nimi on lapsen lepoasento, en tiedä, lepäätkö sinä ehkä tuommoisessa asennossa? Minä en muista, kun minun lapsuudesta on jo niin pitkä aika. Siitä on 173 vuotta jo. Hyvä. Sitten voit ottaa jonkun sellaisen istuma-asennon, missä sun on mukava istua. Otetaan tää meidän tähti, mikä löytyi. Ja lähdetään tämän tähden kanssa tekemään pieni harjoitus. Tehdään sellainen hengitysharjoitus, että aina kun mun sormi liikkuu tänne tähden sakaraa sisäänpäin, silloin hengitetään sisään. Ja kun se liikkuu ulospäin, koitetaan hengittää ulos. Okei? Kokeillaan. Sisään ja ulos. Sisään ja ulos. Puhalla oikein kunnolla. Sisään ja ulos. Sisään ja ulos. Sisään ja ulos. Päästiin koko kierros. Kaikki tähden sakarat käytiin läpi. Tämmöistä hengitysharjoitusta voi käyttää hyväksi, jos on vaikka vähän levoton tai illalla vaikea mennä nukkumaan, niin sä voit vaikka askarrella tämmöisen tähden itsellesi äidin ja isän kanssa tai jonkun muun aikuisen kanssa tai vaikka itsekin, jos osaat. Ja voit kokeilla illalla hengitellä aina sakaraa sisäänpäin ja sakaraa ulospäin. Ja katso mitä tapahtuu. Onko sen jälkeen vähän helpompi asettua vaikka nukkumaan?
Tehdään vielä sellainen harjoitus täällä istualtaan, että viedään kädet oikein korkealle kohti tähtitaivasta. Ja otetaan sieltä vastaan meidän käsiin sitä tähtien ihanaa kimalletta ja valoa. Ja tuodaan sitä tänne meille kehoon joka puolelle. Otetaan vähän lisää valoa. Koitapa kurkottaa niin korkealle, että se valo ylettyy sinne sun kämmeniin sieltä tähdistä. Ja tuo sitten sun kehoon sitä valoa. Sitä valoa sinä saat tuikkia nyt koko päivän sun ympärille. Me nähdään taas huomenna. Mukavaa joulun odotuksen aikaa ensimmäisenä joulukuun päivänä. Nähdään huomenna. Moikka!